No moi! No hyvää kuuluu. Tässä on ihan juuri alkanut Hello Helsinki. Mitkä on fiilikset? No oikein hyvät. Täällä on mielettömästi esillä asioita ja ihmisiä alkaa virrata sisällä. Ja täytyy sanoa, että tämä on niin oikeastaan ensimmäinen kerta, kun Microsoft lähtee tekemään tämmöistä, ruvetaan kuluttajille kädestä pitää näyttää, miten näitä laitteita käytetään. Mielestäni se on todella hienoa. Mitä sä odotat kaikista eniten? Mitäköhän mä eniten odotan? No tietysti tähän päättyy tuohon Halo Helsingin keikkaan, mutta en voi sanoa, että sitä ehkä eniten odotan. Mitäköhän mä odottaisin eniten? Mä odotan semmosia iloisia aha-elämysilmeitä ihmisistä, kun tulee tänne tutustumaan. Oot sä ite päässyt jo kokeilemaan pelejä? En oo ehtinyt. Mä oon kyllä aikamoinen pelaaja noin muutenkin. Että... Mitkä on sun lempipelejä? No kyllä ne on semmosia räiskintäpelejä. Lempipelit. Tai... No joo, sitäkin kyllä, joo, miksi ei. Ja tietysti nämä Kinect-pelit on nyt ollut vähän sellainen niin viimeisin juttu. Lasten kanssa kiva heilua niiden kanssa. Toivottavasti pääset tässä kokeilemaan pelejä, voit haastamaan joitakin ihmisiä, jotka tänne tulee vieraille. Mä veikkaan, että me joudun Killen kanssa, tossa kun tulee toi Xboxin esittely tonne lavalle, niin me joudun vähän Killen kanssa sinne menemään. Ainakin alkuvaiheessa, veikkaan, että loppuvaiheessa sinne on tunkua muillakin tulla. Hyvää viikonjatkoa, toivottavasti kaikki menee tosi hyvin. No menee ilman muuta, kiitos.